tarkalleen ottaen tarkoitat sillä, kun sä sanot, että sulla ei ole varaa Kalleen? Mitähän se nyt mahtaisi tarkoittaa? Kallis poika, mikä kallis poika? Vai niin? Meno muuttuu härskimmäksi vuosi vuodelta. Vai mitä? No niinhän se taitaa muuttua. Mä en ole muuten nähnyt teitä kahta täällä aikaisemmin. Nyt sä hippiäinen pysyt erossa Kallesta. Onko selvä? Hei, Relaan nyt vähän. Ismo, lopeta! Jos mä näen sut Kallen kanssa, niin sen jälkeen sua ei tunnista edes äites. Mitä toivot on? Oot pihalle. Koita nyt rauhoittua! No en. Mitä helvettiä? Hei, et mene sinne nyt. Päästä irti! Se on ihan selvä. Mitä sä teet? Arvaa! Mä en aio lähteä yhtään mihinkään. Äiti ei olisi heittänyt mua ulos. Ja sähän lähdet. Lopeta! Mä menen. Okei. Se on sinä, joka täältä häipyy. Avaa! Ovi auki! Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Mitä sä täällä teet? No saankaan mä nyt omaan kotiini tulla. Tässä mä heittää sut uudestaan ulos. Sopii yrittää. Vai menikö homolta pupupöksyyn? Oho. Luovuta. En ikinä. Et sä äijä pärjää mulle enää. En vaan. Mitä tää on? Päästä nyt hemmetissä irti tai se tukehtuu. Tappo melkein. Oot sä okei? Suojelit mua. Siitä sait. Mitäs meet väkisin tunkemaan sisään? Siis omaan kotiini. Mun avaimilla. No, pakkohan mun on jotain tehdä. Yrittäisit välillä sitä puhumista. No niin mä teenkin. Mä kerron asiasta poliisille. Poliisille. Joo. Mä kerroin, että Kalle on lyönyt mua ennenkin. Ja vielä pesäpallo mailalla. Se oli Mia, joka sua löi. Ootko sä nyt hyvä mies seonnut ihan lopullisesti? No, pakkohan mun on yrittää saada se poika jotenkin ruotuu. Hei, yrittäisit nyt ite rauhoittua eka. Missä? Muutako mä tonne takahuoneeseen vai? No se voisi olla ihan hyvä ratkaisu. Mitä helvetti? Molemmat puolustaa Kalleen suuvahdot.
No Maarittes, moi. Tiedätkö, mä en kerta kaikkiaan kestä sitä ismoa. Hei, tavataan täällä puolen tunnin päästä. Ei sitä Barbaarissa. Mä karkasin sitä tänne. Tuut sä? Joo. Pusi, pusi. Te kuulutte yhteen. Menkää. Kyllä mä tiedän, että säkin haluaisit lähteä. Oot sä Kalle lopettanut? Miksi et sä itse lähde? Sinne vaan, muiden pervojen sekaan juhlimaan. Me vaikka jonkun homon kanssa naimisiin. Hankkikaa lapsia ja tehkää vielä niistäkin homoja. Raija, hei! Tyttö, nyt hiljaa. Mä oikeesti kuuntele tuollaista. Mia, nyt lähdetään. Ja te ette lähde mihinkään. Ei vai? Kato. Mä sanon vihon viimeisen kerran, että tässä talossa... Hiljaa! Hetkinen. Yksi juttu vaan. Pyydä anteeksi. No. En ikinä. Onneksi olkoon.